taas metsästämään noitaa kätköistään. Täytyy esiin kaivaa, voi olla kissa taikka neito, yksin päätän sen. Päivää! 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 Tuomarimme noita jahtaamaan. Ei kiinni saahan milakaan. Jos noidaksi sua luulee hän, Niin silloin kärähdän. tuomari tumpelo. Hyvää huomenta noita. Ai, minäkö? Et sinä kääkkä, vaan kauppias. Tuomari hyvä, enää minä olen noita. Sinulla on luuta kädessä, ja vain noidilla on luutia. Hieno kaino, vangitkaa! On kauppiaamme kohta hengetön. Meidän vuoro sitten on. Ja alkaa ajaa tukalat. Kissat kohta loppuvat. Kissat, paholaisen käätyyrit, Listilasten lemmikit. Tuomarimme meidät vei tornioon. Kuka on taitavin saalistaa säikynkin? Kuka kynsinsä saa linnun ja hiirenkin? Eläimistä on kaikkein viekkain, kaunein ja ketterin. Pärjää sille ei koirakaan koskaan, ei kaloja vedestä ylös se saa. Kuka on taitavin, kissat saa näppeihin. Nuo käätyyrit piirun hän taas jallittaa. Ken on taitavin? Ne saa näppeihin, Sen tunnustaa voin. niin inhottavin. On kai ihanin kissa. Sori, on vähän kiire. Hei! Sanon hyvästi. Ja tuo kaupunki, sen mirrin pois vie. Tämän mirrin tie johtaa kauas pois. Boston odottaa. Teetä tarjotaan, josko kodin sais. Mekö tuskin vain, mut kaksin kuljetaan. Toi oli tosi kaunista. Saaks teen kanssa maitoa?